Moikka ja oikein kiva, kun tulit mun uudelle videolle. Tänään on perjantai ja sitten mä kuvan tämmösen vlogiputken. Mä laitoin mun YouTube-kanavan sinne yhteiset puolelle kysymyksen, että haluaisitteko sä multa tämmösen vlogiputken. Ja mä ajattelin, että mä kuvaisin tän viikonlopun nyt tänään perjantaina, huomenna lauantaina ja sit vielä sunnuntaina. Mä heräsin tos jo niinku 6:00. Meillä oli tässä ulkoterassilla joku lintu, mikä piti jotain ääntää, koska meidän makuuhuone on tos, niin mä sit heräsin siihen. Ja mä ajattelin, että no, mä herään. Laitoin koirien juotot. Nyt on koiria siis juottamassa ja ajattelin, lähden ajaan. Sitten kerta, ei saa enää nukuttua. Mä juotan koirat siis ja menen sit vielä aamupalalle, että koirien juotto saa vähän imeytyä. Hau, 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 hau. Huomenta. Ole hyvä. Sena. Siiri. Daisy, äitin prinsessa. Ole hyvä. Onko jollakin aamupalan nälkä? Rori sen millään maalta. Ole hyvä. Karamel, ole hyvä. Ole hyvä. Ja hyvää syntymäpäivää, Cream. Ole hyvä, kodi. Creamillä on syntymäpäivä 6 vuotta. Se on syntymäpäivä sankarille ensi. Eiku tuo oli diiseli, sori. Hyvää syntymäpäivää, Crystal. Ja diiselillä ei ole syntymäpäivä, mutta ole hyvä, diesel. Roris! Hei! No, mä oon murru. Ei sulla ole synttäri. Mun piti dieselillä äsken vähän sanoa kova sana. Ja dieseli oli sitä mieltä, että hän menen olemaan Crystalin juomakipon jo ennen kuin Crystal sai valmiiksi juotuunsa. Ja Crystalhan siitä suuttu. Niin äitin piti vähän tulla sanomaan dieselille kova sana siitä asiasta, että toisten juomakipolle ei voi mennä, jos toista on kesken. Hiekkamyrsky. Siva Las Vegas. Siva Las Vegas. Tuolla on ulkona ihan jees ulkolämpötila ajaa koiria 4 astetta vai 3 astetta. Miten se näyttää? Täältä näyttää mun aamiainen kokonaisuudessaan. Mulla on näitä kauraruismuroja, sitten kananmunaa ja raijuustoa, kahvia ja sitten tätä Good Morning juomaa. Kello on nyt 6.52. No niin, nyt on solmut selvitelty. Lähdetään lenkille. Riar pääsee onneksi vielä pihalle juoksemaan ennen kuin äiti ja muut lähtee lenkille. Riar! Riar! Äitin kulta! Äitin kulta! Ha ha ha!
Haluanko Rion lähteä nyt pois täältä? Tuo on kyllä hulivilli tyyppi. Tulla. Dior, tule. Dior! Hyvä tyttö. Doris eteenpäin. Okei! Okei! Heps diesel, onks vähän hikistä hommaa, Max? Vähän kuhumaa. Voi mahdota, miten teidän on näin kuhumaa. Jenan lempiharrastus. Kristalli, syntymäpäiväsankari, miten sulla menee? Äitin johtajat. Hei. 6-vuotias Green. Aika hieno valjakko. Tultiinko me lenkiltä? Hei Dior! Mihin se lähti? Tuppa takas! Dior! Me ollaan kaikki täällä. Vitsi, sua varmaan ärsyttää, kun sä et pääsi lenkille mukaan. Dior! Au! Uinima, varovasti, varovasti. Kuka uskaltaa mennä uimaan? Uskaltaako Doris mennä uimaan? Vitsi, mä en ole pitkään ollut uimassa täällä. Uskallatteko te mennä? Katsotaan, näkyisikö täällä kaloja. Ei sitten mennä. Siiri! Hyvä, mä menisin, että Siirikin saa tulla, mutta se ei ilmeisesti nyt tullut kyllä tänne. Fiuu! Joo, tulin tässä sisälle nyt. Sain tuolla ulkona laitettua tavarat, koirien tavarat pois sinne. Ja täällä on yksi tyyppi sisällä äitin kanssa. Sitten mä huomasin, että kun Jenna on ollut täällä yötä, niin täällä on siis sahanpurua ja kaikkea roskaa, niin jos mä vähän imuroin.
Se olisi päivän työaika nyt. Mä alan tekemään mun PT-asiakkaan treeniohjelmaa ja ruokavaliota. Kyllä mä päätin nyt lähteä sinne kalalle. Mä sain työt tehtyä. Onpas ylivalottunut tämä. Mä pakkaan mun laukun. Mulla on tämmönen ihana nahkalaukku tai reppu, jonka mä oon saanut mun... Oho, menipäs pimeäksi. Mä oon saanut täällä nahkarepun mun vaarilta ennen kuin se kuoli, jos muutama vuosi sitten. Ei ollut hyvä tää tumma. Niin mä oon nyt käyttänyt tätä niinku kalastusreppuna. Tää on ihan superhyvä, kun mulle mahtuu uistimet näihin pikkutaskuihin tänne. Mulla on tämmönen hieno uistirasia. Kattokaa mun uistimia, miten hienoja uistimia. Joo, tää saa tänne. Sit mä otan eväät. Mä oon tehnyt eilen preppasin ruokia. Vähän sillä lailla puoli vahingossa. Mä ostin vähän paljon jauhelihaa kaupassa, niin mun on jo pakko tehdä sitten monta annosta ruokaa. Niin. Mä otan tämmösen nyt eväks mukaan. Täällä on siis jauhelihaa makaronia. Tule. Autoon. Hyvä. No just, hieno tyttö. Sä oot kyllä niin kiltti tyttö. Ainakin toistaiseksi. Kuka näitin kaamuun? Päästiin vihdoinkin lähteä. Mä menisin... No siellä on yhdistää mun puhelimen Bluetoothilla tää autoon. Koska mulla ei oo semmoista adapteria, millä mä saan puhelimen lataukseen, niin sit tää sekoilee tää auto, jos se on kiinni suoraan tässä autoston johto. Joo, nyt mä lähden ajan. Moi! Päästiin perille. Jaa, mutta virveli jäi. No niin, voi kalastus onnistua tämän virvelin kanssa ehkä vaan paremmin. Vai mitä, Rior? Nyt alkoi koiranpenty sekoilemaan ihan oikeasti. Dior voisiko olla kunnolla. Helpottaa huomattavasti tätä kalastusta, kun se on se kunnon. Me lähdetään nyt kotiin. Oli se aika ihana nyt sitä väsyttää, kun se on kaikkia tuhmuliini ollut. Äitin tuhmuliini. Siis nää mun aurinkolasit on semmosetkin. Katoa löytyy. Siis mä oon ostanut nää joskus 4 vuotta sitten. Ja mä ehdin jo ostaa tässä kesällä uudet aurinkolasit, kun nää katos. Ja sit mä löysin nää tyyli jostain meidän sängyn alta kotoa. Niin, mut nyt on täällä autossa. Ja täällä paistaa aurinko, niin ja sit mä laitan nää aurinkolasit päähän. Tiedätkö mihin me ollaan? Elina soitti tuossa matkalla mulle, että se on lähes marjastamaan puolukkometsälle. Tuli mua vastaan siis, kun mä ajoin Inarista kotiin. Ja mä sanoin silleen, että mäkin lähden. Niin se kääntyi ja se tulee meille. Me mennään tonne. Tonne noin metsään. Uskaa siksi. Mä kivat varahousut joskus. Kengät. Ei. Siinä on sitten märkää. Mä hyppäsin sen yli. Häkkiä pakoon! Mitä pitämään? Mitä pussi? ei ollutkaan. Mullahan on pussillinen Maria täällä. Melkein. Dior, missä sä oot? Sua ei meinaa nähdä, kun sä oot siinä. Viime syksynä oli hieno ruska. Aikas herkullinen välipala. Mulla on äsken kerrottuja puolukoita. Sitten näitä kauraruismuroja ja soija, mango, rahkaa. Vai mitä se on? Kreikkalaista jogurttia. Jotakin vissiin väsyttää. Vitsi, kun väsyttää koiranpentua.
Siis nukuin tunnin päikkärin tossa sohvalla. Mä olin niin väsynyt, kun mä tulin sieltä Marjametsältä, että niin yhden työjutun tein. Ja sit mä niinku nukahin sohvalle ja nukuin tunnin. Mä oon tullut tänne koiratarhalle siivoamaan. Mä itse asiassa siivosin jo noi tarhat, mut sit mä muistin, ai niin joo, vlogikamera. Body. Jotte mitä? Ops, se oli äitin vlogikamera. Haluaisko Karamel tulla leikkimään? No saat tulla. Hei, miksi te olette kiusaa Doorista? Tsena! Oho, nyt Roori suuttu. Hui! Doris ja Karamel, oma kämppä. Oma kämppä, Doris. Hyvä. Sirkus Tiva ja Siiri lähtee lenkille. Hui. Juomatauko. Tänne. Hui. Oh, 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 oh. Oho, menikö Siva uimaan? Jaha, Diva. Älä mihinkään kauas lähdet, kun oot narulla kiinni. Toti lenki täällä kotiin. Mentiin ihan kivan pituinen lenkki. Nyt mä syön. Mä otin tähän Diori ja Tsenan irti. Diori saakin tulla sisälle. Tule. Jeps, ja laitan mun kameran lataukseen nyt. Mä ajattelin, että mä lähtisin salille tuossa seiskalta, niin... Okei, Kristal. Rauha. Ole hyvä. Ole hyvä. Karamellin oma tulee ihan just. Ole hyvä, Karamelli. Daisy, äitin prinsessa, ole hyvä. Siiri. Ja Sena. Ei, kun hetkinen, annetaan vauvalle ensin, koska vauva tunkoo muuten. Dior. Ole hyvä. Diva, ole hyvä. Olin äsken kahden vaiheella, että jaksanko lähteä salille, mutta kyllä mä nyt lähden. Jaksoin polkea vielä kotiin asti. Ihan hirveen puva nälkä. Tässä tämä mun gurmea iltapala nyt on. Oli pakko laittaa tonne maapähkinämaito. Teki ihan hitsin kovaa mieli. Mut hei, mä syön nyt tämän mun iltapalan. Sit mä menen suihkuun ja nukkumaan, joten tänään ei tapahdu enää mitään. Niin mä lopetan tämän päivän vlogin tähän. Me nähdään taas huomenna. Ja jos sä tykkäsit tästä videosta, painat peukku ylös. Muista tilata tää mun kanava, katsoa nää videot tästä. Me nähdään taas huomenna, joten siihen asti moikka!